Hyvää päivää tässä kaikille. Tässä on mun talavivanteet. Ne oli aikaisemmin hopia. Niistä ne oli tarkoitus kiilottaa, niin kuin tallivideosta huomasin, mutta se nyt vähän jäi vaiheeseen, niin mä ajattelin, että mä maalaan nämä. Elikkä mustaksi nämä sisäosat, keskikuppi ja valakoseksi muuten. Ja mä vedän nämä vankkiliikolilla, koska nämä on talavivanteet ja niille ei mitään väliä. Näistä on hiottu kaikki huulet ja muut tasaiseksi. Ja sitten yhden on jo teipannut, eli tämän pitää maalata seuraavaksi. Ja sitten pitää nämä kaikki muut teipata. Tuommoisen teippaamisen menee aivan tuhottoman kauan aikaa. Joten siinä menee monta tuntia, että mä saan teipattua nuo. Ja sitten nuo pitää vielä puhistaa, että mä pystyn nämä maalaamaan. Ja semmoista ei vielä ihan vankiliikolilla. Sitten muita asioita, mitä ajattelin, että tässä videossa käydään läpi, niin mulla on asennettuna uusi äänenvoiminin tuohon autoon, niin vähän niitä päivityksiä ja katsoa vähän, että mikä se auton tilanne on ja muuten. Niin. Mä palaan tästä maalaille. Katsotaan, minkä näköistä tulee, että teipataanko sitten vielä loputkin vanteet. Siinä olisi nyt toinen vanne jo maalattuna, tai ensimmäinen. Joku lakkahan, niin pitää vetää sitten päälle vielä. Tässä on toinen teipattuna. Olisi sitä ehkä voinut tulla ihan tyylikäs nuinkin, että olisi maalannut näin keskiosat valakaseksi ja muuten mustaksi, mutta nyt tulee toisinpäin. Katsotaan, minkä näköinen tulee. Täällä katsotaan maalaisi yhden kerroksen tuohon vielä päälle, ottaisi teipit pois. Ja tähän nyt maalia päälle. Siltä se nyt näyttää. Vaan tuo vähän kuin on teippaus oli tuommoista tekeriä, mutta itse ainakin tykkään noista. Elikkä seuraavaksi vaan tuota lakka päälle ja sitten vettää nuo loput vielä maalata. Tuolla näkyy nämä pari. Ne vetää vielä ja sitten tuota kumit päälle ja auto alle. Sitten pystyisi työstämään toisia vanteita, mitkä siinä tällä hetkellä alla. Siinäpä olisi viimeinenkin vanne nyt teipattuna. Oli aikamoinen työmaa teipata. Tuolla tässä tulee maalattuna. Tuossa nyt saatiin jarruosia. Sitten täällä on tämä ensimmäinen valaamis, että vaan enää lakata. Sitten tuolla on toinen valaamis, että aika loppusuorilla ollaan. Pitää vaan kailla joku lakka päälle ja toivoa, että kestäisi edes talven yli tämän. Katsoa sitten, että mitä ne näyttää autoa. Siinä olisi vanteet maalattuna. Näin kaukaa katsottuna näyttää ihan hyvältä, mutta sitten kun katsotaan läheltä. Voi. Niin tosiaan ei ole läheltä katsottuna ihan niin hyvän näköistä, mutta koska kilikoli ja sitten vaan tuolle pikaisesti tehtynä, niin en mä nyt ottanutkaan mitään parempaa. Menee talvionteen. Ja tosiaan se lakkaus, se pitäisi vielä tehdä. Ja sitten pyörtillä kumit päälle, sitten vaihtaa autoonne alle. Ja sitten sen jälkeen ottaa ne 17, sitten ruveta niitä työstämään. Siinä kyllä se aika paljon tekemistä. Ja siinä ottaa vielä pukissa tuo Femman moottori. Sitäkin pitäisi tehdä eteenpäin. Käykää katsomassa siitä 95. Se ensimmäinen projektivideo, jos sitten on vielä kattonut, koska siitä autosta tulee paljon mielenkiintoisempi kuin tästä. Niin kannattaa katsoa. Joo, nyt mä lupaan, että seuraava pätkä, joka tulee tähän, niin on lakatuista vanteista. Ja nyt siinä on se lakka päällä. Siinä on nyt kaksi kerrosta viettynä lakkaa, ihan perus kilikolilakkaa, ei mitään ihmeellistä. Ja no vielä ajattelin, että pitäisi varmaan kolmannen kerroksen siihen, että antaa kuivaa ja sitten yli joku viikko odottaa, vai mitähän se nyt olikaan. Sitten tätä lämmössä, että kovettuu tuo lakka kunnolla ja sitten nakella ne kumit paikalleen. Mutta katsotaanpa seuraavana tuota autoa sisältä vähän, niin mä selitän, että mitä sille autolle kuuluu. No niin, elikkäs. Nyt mä vähän kertoin, mitä tälle autolle on tapahtunut. Yksi, mikä on, niin ahtopainon mittarit laitoin. Tähän muokattiin softaa. Nyt siinä on pyynti joku vähän pikkusen vajaa 1,3 paaria, että sitä pitää siitä sitten isommilla kierroksilla laskea tasaisesti ahtopaineet. Että sitä pitää ehkä vielä jossain osassa sitten katsella sitä softaa. Katsotaan sitä Anssin kanssa. Sitten mulla oli ollut 2 viikkoa kortti. Mä ajoin tällä 4 tonnia. Niin tää alkoi tekee sille, että kylmenä ei vaihtanut vaihetta. Ja sitten alkoi sekua nuo vaihteet ajaessa. No siinä sitten ajettiin tänne ja todettiin, että tässä oli keskipakossa jotain O-renkaat rikki. Mä en jaksa selittää nyt sitä, että mikä se niinku on käytännössä. Koska se pitäisi melkein näyttää tuolta laatikosta. Mä katsoin, että jos mä
jossain vaiheessa vielä käytän auki, niin mä voisin oikeastaan näyttää sen. Niitä orenkaita ei saa mistään, että saa sama vaihelaatikko, joka jo Citygossa käytetään, ja en tiedä käytetäänkö muissakin autoissa samaa automaattivaihelaatikkoa. Joten niitä orenkaita ei saanut enää Citygolta, eikä niitä saanut Saabilta, eikä niitä löytänyt mistään käytettynä, tai niinku uutena, niinku mitkeltä yksityiseltä. No sitten loppujen lopuksi meni kuukausi, että mä sain teetätettyä oikeat orenkaat. Sitten mä oon vaihtanut laatikkoöljyt tähän, suodattimen puhdistan oli ihan ok. Mutta vieläkään ei alkanut oikein toimimaan, eli luultavasti se on matolaatikossa vika. Ja se on niinku se, joka ohjaa tätä vaihelaatikkoa. Semmonen laatikko, se on täynnä. Ne on niinku semmosia madonreikiä ja siellä liikkuu kaikki tuota paineet ja muut. Mä en nyt jaksa sitä selittää mitenkään tarkemmin. Ja se on niinku semmonen, mitä mä en tarvitse purkamaan, koska sitä en tulisi kumminkaan saamaan kassaan, niin mun pitää nyt jostakin löytää varavaihelaatikko, josta ottaa se matolaatikko, kun siinä toimii niinku paineella nämä vaihteet, niin sitten kun kone lämpiää, niin ei toimi ollenkaan. Mä voisin kohta näyttää, että miten tää auto tekee. Ja sitten mä oon laittanut tämän äänenvaimentimen uuden. Tuli vähän nätimmät äänet ja mä oon tehnyt tähän aika paljon kaikkia pientä, mutta mä en nyt muista taaskaan puoliakaan siitä. Joten pitää sitä ennen muistaa, niin jotakin koittaa tästä kerttua ja sillä lailla. Mutta nyt pitäisi hommata vaan se vaihelaatikko. Lyhyt lohkotonnarin vaihelaatikko automaatti, josta saisi otettua sen matolaatikon ja vaihdettua matolaatikon. Jos ei sillä ala toimi, niin sitten vaihtaa koko vaihelaatikko. Mutta no, se ei ole kova homma vaihtaa sitä, mutta se on kova homma löytää semmoinen sopiva ääni. Mitä on löytynyt tyyliin 500 kilsan päästä, että ei ole vielä semmoista sopivaa löytynyt. Ja sitten muutenkin, kun mulla on tää auto seisonnassa nyt kevääseen asti, tai varmaan alkutalvesta ala ajamaan, niin en mä tätä vielä tarvitse. Niin ei tätä ole niin kuin laitettu niin säännöllisesti, että mä jo silloin oli avoautolla jonkun aikaa, kun just sen takia oli piti vielä liikenteisestä, että mä saan ajaa, kun sain kortti. Sitten on ollut muilla autoilla ja nyt loppui just Pemarista leimo, niin se on tuota vaiheessa. Että nyt mulle tällä hetkellä auto on itsellä käytössä, mutta kyllä mä varmaan ajelen välillä porukoitteen autoilla ja muilla. Että koittaa nyt vähän säästellä rahaa tässä ja että pystyisi ostamaan uutta palikkaa. Tuossa on toi Femma ottaa. Siinä on tommoset vanteet alla. Ja siihen pitäisi nyt kasata moottori. Mä löysin siihen turbo ja siitä sitten Femmoidea saa lisää. Mutta otetaanpa vähän soundcheckia tästä. Katsotaan lähtisikö tää vaikka käyntiin. Lähti. Sä nyt paljon sievemmät äänet tällä äänenvaimentimella ja sitten sitä toista hitsattiin. Kiitos Jereille siitä, kun hitsasi sitä äänenvaimentinta koulussa. Tässä on ihan, nyt on semmoset paljon siistimmät äänet, aikaisemmin oli ihan turhaan iso. Kuulostaa ihan siistiltä, pitää vielä ottaa sitä ulkoapäin soundcheck-videota ja tämmöstä. Mä otan tän auton kohta nosturille, niin näkee sen pohja ja sen äänenvaimentimen. Mutta katsotaanpa nyt, mä laitan pakin päälle näin. No nyt tää liikkuu ihan oikein niin taaksepäin. Sitten kun mä laitan eteen, nyt mulla on eteen vaihe päällä. Nyt kytki vaihteen. Mutta sitten kun on lämmin moottori, niin se ei kytke vaihetta, ei sitten millään päälle. Siis pakki menee päälle, niin nyt toimisi taas vaihteeksi niin oikein. Ja sitten taas kun otan eteen, niin ei meinaa toimia oikein. Että sitten näkee se, että miten se tekee. Että mä koitan käytellä lämpimäksi, niin näkee sitten, että miten no niin. Nyt on koneen lämmin, niin mäpä näytän tästä. Mä laitan D:n päälle. Ei tapahdu mitään. Nyt tää lähti kyllä taas yllättävän hyvin. Yllättävän hyvin lähti. Pakki. No nyt toimii pakki oikein. Nyt vasta nykäisee vaihteen päälle, tätä tekee tuolla lailla. Sitten taas pakki, niin pakki toimii silleen suht ok. Mutta sitten taas kun eteenpäin laitetaan, mulla on eteenpäin vaihe päällä.
nykäisee tolle vaihteen päälle. Eli sen matolaatikossa on jotain, se ei kytke oikein sitä vaihetta. Niin täytyy se nyt tutkia sitä, että mistä se on. Että varmaanko se matolaatikon vaihto. Mä kyllä kattelen, mä oon tähän öljyt vaihtanut ja mä oon ne monesti kattonut, että ne on ok, mutta ei sitä tiiä. Niin täytyy vaihdella se matolaatikko, että tästä kuvata sitä videota, kun saa sen ja sitten, että saako se sillä toimimaan. Tietysti jollakin on kysymistä näistä keskipakossa jotain oorenkaista, niin mä selvittelin tästä aika paljon tietoa ja sitä oireita ja kaikkia, että jos joskus jotakin kysymistä niistä tulee, niin laittaa mulle viestiä vaikka Facebookissa tai tuohon kommenttia laittaa tai jotakin, niin mä voin sitten neuvoa, että mikä vaikuttaa mihinkin siinä ja sillä lailla. Mutta katsotaanpa tänne auto alle seuraa. Joo, tässä olisi nyt tää ali 9 tonninen, josta mä varastin silloin jarrut, mutta tähän uudet jarrut, niin kuin, tai nuo minun autojarrut maalattu, laitettu paikalle. Ja sitten tämä, minkä mä halusin täältä näyttää, niin siinä 3 tuuman putkistossa ei ole tätä kiinnikettä ollenkaan. Elikkä ainut kiinnikkeet, mitä on, niin downpipeissa, no tää on vapaa-arat, niin mä en voi näyttää. Mutta downpipeissa, elikkä turppasan kiinnitys ja sitten äänenvaimentimella tuolla, niin se roikkuu joustoputkeen. Joustoputki antaa sen verran periksi, että se roikkuu vähän matalemmalla. Niin mä ajattelin, että mä tein tämän kiinnikkeen. Joko leikkaa jostakin purkkuautosta, jos mä löydän niin koko kiinnikkeen, tai sitten mä tein sen vaan kiertotangosta ja vääntelee sopivaksi. Niin ei rasita sitä turppua niin paljon, että se pitää tehdä siihen. Mutta tosiaan täällä on nyt nuo jarrut laitettuna tähän autoon. Täällä on vähän putsattu tätä koneen huonetta ja muutama letku vaiheltu, mutta tällä vaiheella myöhemmin sitten kaikki jäytyvesileitkut. Ja nyt nostetaan viimeistä kertaa auto ylös näillä vanteilla. Näin, siitä nousi. Joo, eli kato, tässä mä voin näyttää, että se ei ole tätä kiinnikettä ollenkaan. Tarkoittunut tälle, ja tää kuuluis olla paljon ylempänä näin. Se on ottanut tuohon kiinni. Ottanut tämän raapas johonkin, niin tää ei ole nyt ollut oikein tää putki tässä, mutta sitten mulla on tässä tää kiinnikotin varaosa ylitonnisesta. Mä muokkaan tästä sopivan. Vähän taittaa tätä. Sitten vaan hitsata tuohon kiinni se ja niin se saa pysymään tän kumien varaosa. Mä nyt joudun työstään tätä ja taas kun mä yksin teen, niin mä pystyn kuvaamaan yhtä aikaa. Katsotaan minkälainen sitä tulee. Siinä näkyy vähän, että miten tuo tulee tuo kiinnike tuohon. Se tuu ihan keskelle, koska se ei ole tuosta pakoputkista ollenkaan. Mutta sillä olisi tullut. Ja yhden jarruputken piti muuten tehdä uusi aikaisemmin. Sitten täältä tulee tää putki. Menee tälle tuossa äänenvaimen. Niin. Ja mä en nyt hitsannut sitä äänenvaimenta kiinni tuohon. Mutta tuolta yhdellä täpillä, että mä saan vaihtaa sen pois joskus. Jos mä tarvii sen tai mitä nyt ikinä tarviikaan tehdä, niin jos se vaikka jonkin toisen ottaa tästä, niin saapaa helpolla pois. Sitten pitäis varmaan ottaa, että hitsauskone vappautuu jo. Hitsata tuo tuohon pikku täpeillä kiinni ja vettä jotakin, mutta mä varmaan vielä pikkusen hioo sitä, että saa pikkusen vielä tänne myös laitaan tuota, tuosta leikata siinä. No niin, siinä olisi nyt kiinnike. Siinä on hitsattu kiinni. Kaunissa se ei ole, mutta pyssyy vähän ainakin molemmin puoli. Siitä enää pääse heilumaan ylimääräisiä. Tuo kumit pitää se siinä. Ja sitten voisi vaihdella nuo renkaat seuraavaksi. No niin, siinä on siis talvikummit alla. Onhan nuo pienet vanteet, mutta kaipa nyt menne. Pitää ottaa tuossa aamupäivällä sitten vielä videota, jossa näkyy nuo, että miltä se näyttää. Miltä se näyttää sitten tuota valousassa ja kauempaa katsottuna. Katsellaanpa sekunnin. Thank you.
näyttää tuota tuo vantte tuossa. Mä ajattelin ottaa tässä vähän määrämmässä videota, kun mä kerran kuvata tässä aikaisemmin. Mutta semmoselta se näyttää. Mulle tuli, mä ostin vaihelaatikon, mutta mä, se oli väärä vaihelaatikko, se ei passannut tähän, niin ei saanut sitä matolaatikkoa otettua, niin täytyy katsella, että milloin se sitten saa. Mutta tässä pois nyt tää video, heittäkää jotakin kommenttia alas, ja jos jaksoitte vaan katsoa loppuun asti, niin laittakaa vaikka se legendar, niin nonni, koska se kuuluu tässäkin videossa aika monesti. Ei muuta kuin seuraava video. Semmoselta vanteet nyt näyttää.